Niin tekee. Kyllä. Otatko sä Aino sen mukaan? Otatko? No niin, ota nyt vaan siitä suuhun, niin lähdetään menemään. Oi, hyvä. Kyllä se siitä nousi. Mä kerran seisoin jonkun tommosen kepin päällä, kun mä ajattelin, että se ei ota sitä. Niin. Sehän kiskoi sen mun auton. 100 kiloa lommaakin lähtee noin vaan. Kyllä se siitä.